Pyromani ei ole tarkoitettu lapsille. Se sisältää pelottavia kohtauksia sekä väkivaltaa. Siirtyvä paikka kutsuu. Vastaa! Se on ainut keino, jolla se loppuu. Kuka olet? Herää! Leiju, mitä sinä teet täällä? Joku voi nähdä sinut. Sitten liikettä lanteisiin, unikako. Leiju ja minä olemme tapailleet salaa lähiaikoina. Hänestä tulee joka päivä rohkeampi. Olit ihan omissa maailmoissasi. Oletko sairasta jotain? Ei, näin vain unta. Oi, minusta vai? Ihan tässä punastuu. Tule, meidän pitää kavuta tuonne nähdäksemme auringonnousun. Ei, Leiju, en sinusta. Olen nähnyt yhtä outoa unta, jossa jalkani on parantunut ja olen erässä viidakossa. Ja siellä on kumma valkea leijona. Onko hän komea? Ei sellainen unileiju. Kuitenkin mietin vain, mitä se mahtaa tarkoittaa. Helppoa. Unet eivät tarkoita mitään. Olen nähnyt tuota vammautumisesta asti. Pakkohan sen on jotain tarkoittaa, eikö? Uneksen hampaideni tippumisesta se tarkoittaa vain, että sä näytän ällöltä ilman hampaita. Miksi kerron sinulle mitään? Koska tykkäät minusta. Kyllä tykkään. Joten, miten menee? Pois lukien oudot unet. Terävä kieli voi huonommin. Ikävöin tulta. Nopsaharjan kakara ei anna rauhaa. Sulka? Mutta hän on niin söpö. Ei sinua lasketa, et ole koskaan joutunut vahtimaan häntä. Tyypillistä laumaleijonaa sivuuttaa nyt laumattoman sisarensa näkemys. Kansan ahdinko jatkuu. Leiju? Mitä? Olisiko ajatellut koskaan laumattoman elämän hylkäämistä? En oikein, en. Miksi? No, pohdiskelin hieman. Terävä kieli ei voi enää saalistaa ja ajattelin, että kysyisin äidiltäni, jos sinä voisit ottaa hänen paikkansa laumassa, jos sinä siis haluaisit. Tahdot minun liittyvän laumaasi? Onko se outoa? On minulle tosi outoa. Sinä tiedät, mitä ajattelen laumoista. Eli mitä? Tahdotko tavata minua vain salassa ikuisesti? Kuule, mitätön on kiva olla kanssasi, oikeasti kiva, mutta pyydät nyt aika paljon. Näethän sinä sen. Totta, typerä ajatus. Älä viitsi, mitä tön odota. En sanonut, että se on typerää. Minun täytyy palata laumaan. Näkyillään, Leiju. Ja missä sinä olit tänä aamuna? Söin jotain, josta meni vatsa sekaisin. Antaa olla. Istu. Aluksi haluan ilmoittaa, että nopsahalja on vainunut joukon harjattomia reviirimme ulkoreunalla. Teen ylimääräisiä rajatarkastuksia lähipäivinä, varmistaakseni, ettei kukaan heistä tunkeudu reviirillemme. Seuraavana asiana. Suuri knuulauma oleskelee meidän saalistusmaillamme. Hilja vaan ja tutki tilannetta viime yönä. Laumalla on eniten vanhempia jäseniä, joten ehdotan, että tähtäämme. Äiti, oletko kunnossa? Pahoittelen keskeytyksestä. Jahtijohtaja, jatkakaa toki. Aivan.
Haluaisin kaukoloikan eteen, vesijahtia hiljavaania seuraavat ja itse olen takana. Mitätön, pysy täällä ja huolehdi pennuista. Sinä myös, äiti. Matkaan, saalistajat! Voitko kertoa meille tos tarinan siitä, kuinka raavit isin naamaa? Ei sulka. Sain tarpeeksi ongelmia sen kertomisesta ensimmäisellä kerralla. Mutta se oli niin siistiä! Oli tosi pieni ja hän tosi iso! Ja sinä olit, että raa! Ja hän oli ihan silmäni! Oot niin outo, sulka. Joo, sulka. Isä sanoi, että mitättömän riivasi demoni tai jokin. Se oli tosi vakavaa. Ei pahalla. Se oli urheaa! Jos haljoton yhteys satuttaa minua, tekisin samoin! Rää! Jos haluatte kunnon tarinankertojan, voitte kysyä teräväkieltä. Hänen juttunsa on jo kuultu! Olenko kertonut teille sen suurista tulista Smaragdilaaksossa? Et! Mitä ne ovat? Eikö sun se ole auringon jumalatar? Hän on. Kerran hän oli niin raivoissaan, että nosti maan, kuivat joet ja poltti puut. Mitä? Poltti? Kukaan ei kertonut tätä osaa minulle? En minäkään ole kuullut. Sonsi olisi polttanut kaiken. Eli kansi olisi tullut ja nostanut myrskyn, joka pelasti meidät. Mutta kansu... Sinun pitäisi levätä, mummi. Yksi siirtyvä paikka, missä sun sen silmä on sokea. Voit katkaista ketjun, mitä tön... Teräväkieli? Teräväkieli! Apua! Äkkiä tulkaa apuun! Tänään me olemme menettäneet viisaimman leijonan, jonka olen tuntenut. Pyydämme Asraa opastamaan hänen henkensä pois kehostaan, jotta hänen ruuminsa voi palata maahan. Saalistajat, antakaa Asraan kuulla äänenne, jotta hän löytää rakastamamme teräväkielen pimeydestä. Hyvästi, äiti. Hänen henkensä on Asran luona nyt. Antakaamme maan ottaa hänen ruumiinsa. Psst, mitä tön? Eli mitä tuo karjunta oli? Kun saalistaja kuolee, hänen laumansa kutsuu Asraa tulemaan ja hakemaan hänen henkensä tähtiin. Siksi laumaleijonat eivät tahdo olla laumattomia. Kuka kutsuu Asran, kun kuolet? En voi uskoa, että terävä kieli on poissa. Olen niin yksin. Et joudu olemaan yksin. Lupaan sen. Et voi luvata tuota. Voinpas. Aion liittyä laumaasi. Luulin...
Tahdon olla siellä, missä sinäkin mitätön. Se on tärkeintä. Jos se vaatii laumaan liittymistä, se on sen arvoista. Äiti? Mitä haluat? Haluan sinun tapaavan erään. Tahdon liittyä laumaan. Rouva. Etkö näe, että äitisi on tuskissaan? Vie kirppusäkkisi pois ja anna voimaiskun levätä. Odota. Uskot siis tämän leijonan kykyihin, mitätön? Todella. Olemme kaivaneet metsästysapua siitä asti, kun teräväkieli sairastui. Toivoin, että hän paranisi, mutta nyt... Kaipaan häntä myös, äiti. Älä koske minuun! En tahdo sääliäsi! Voit liittyä laumaan, jos onnistut saalistajan kokeessa. Ja otat laumanimen. Kyllä, rouva. En petä teitä. Hyvä niin. Pidämme seremonian huomenna, kun sun sen silmä on korkeimmillaan. Noin. Sait mitä halusit. Anna hänen levätä nyt. En saata uskoa. Saimme mahdollisuuden. Voit tosiaan päästä mukaan. Joo. Oletko varma, että haluat tätä? Tietty. Kaipaan vain vähän unta. Siinä kaikki. Liitetkö seuraan? Ymmärsin vasta myöhemmin, kuinka isosta osasta itseään Leiju oli luopumassa. En olisi antanut hänen tehdä sillä, jos olisin tiennyt, mitä seuraavaksi tapahtuisi. Kerran unessa luulin vaivaani olla kukava. Vaikea on uskoa, mutta todelta tuntui aamuun. Kun hereillä on, en pääse vapauden tunteesta. En lopeta, en rikaa, kannan tämän vuokse. Se on yksinäinen, tiehe, tiehe, tiedä. Tiedän, yksinäinen. Tiedän. Kerran unessa luulin voivani suojella sua. Tyyli suojit kaunis hetki, jonka muistan. Kun hereillä on, koveta mielen, ettet huolestois. En lopeta, en rikaa, kannan tämän vuokse. Se on yksinäinen. Tiedän, yksinäinen.
sinäinen. Tiedän. En liikaa, kannan tämän vuoksi.